Hannu Haapala. Ilmoja perellä. Miten meillä menee? Helvetin hyvin. Hannulla menee aika hyvin kyllä. Jäikö vanteesta mitään? Aivan sama. Haluatteko nimman? Mikä meillä tiikeriä vaivaa? Ei tässä juuri mikään vaivaa. Vähän niinku sanotaanko näin, että janosekin se tuo tuppaa olemaan, kittää kaasarin tyhjäksi. Täytyy vähän antaa lisää soppaa. Aku 81, no mitä meillä menee? Helvetin hyvin. Häh? Helvetin hyvin. Oh. Vähän hitaasti, mutta helvetin hyvin. Onko auto toiminut? Joo, teikki. Öljyä renkaaseen. Tarkoitin loto. Vähän paskana. Tyylikäs. Nyt sinä rupeaa olemaan sitä oikeeta veriä peliä. Pikkusen on toissa kumima. Tuumamies Riihimäeltä. Mikä on paras aika tänään? Vähän alle 10. Mikä sun tavoite? Vähän alle 5. Ja tämä ensimmäinen suorittaja on Mika Kosola. Mikä koskee öljyä pihalla? Ei siinä mitään muuta suurempaa vikaa kuin öljypohjasta, öljytikon putkesta juuresta vaan vuotaa. Se on vaan, tää on motorsporttia. Haluatko terveisiä lähettää? Äitille. Hyvä.
Ei Hannulla menisi niin hyvin, mutta kun se yrittää mua saada kiinni.